muistaa, että mä menin kouluun. Mulla oli ihan samanlainen kampus kuin Sebula ja samat mustat hiukset. Sitten ne tyypit oli silleen. Kauna. Se on varmaan joku tulevaisuuden ennustus. Ei varmana! Musta tulee malli. No ei varmana tuo. Niko! Mun jalko ei kosketa. Eikä kuvasta. Ei pysty lakaa, ei saa happea. Hän päälle hyökkää mies. Kuuntele tosta, jos sä kestät kuunnella tältä Itikka Blues. Turpat kiinni, blondit! Korvat menee! Mikä täällä on blondi? Hei, kuuntele tämä. Tätä kaikenhan on piiloblondeja. Tää on Itikka Blues. Mä tein tää nopeasti Laita tossa korvat eilen aamulla. Mä tiedän mikä on tuohon hyvä. Jos sulla Joo. Hei, sen vuoksi sulla on pilli. Mä haluan tehdä yhden hauskan jutun, millä voi sabotoida hyvin. Puhaltaa sinne toiseen päähän silleen. Hei, sä et ymmärrä hyvää huumoria. Onks meillä koirikoinen ihminen, joka ei saa kuvaa? Mitä? Taas täällä. Joo. Mitä? Onneksi mä saisin Mä tunnen itteni ihan... naiseksi. Pillipiipari täynnä. Tiedätkö mitä mä teen? Älkää Niin me hirveällä vaivalla ja vähäisellä älyllämme ja suurella lagauksella. Tää kasattiin. Alussa Alussa oli vain lagaus. melkein tunti lagattiin tässä. Ei saa kuvaa! Blondi! Älä toista. Varo se purree. Varo anna sinne, varo se puree. Ai, mun muijakin puree vielä kovempaa. Hyvä, että sun on muija. Helkas on muija. Mä rupeen lagaa tässä Sebu. Hyvä idea. Lagaus, siinä on elämän tarkoitus. Mitä sä teet? Onks noi niinku homopari? Kuvata homoparia. Häh? Ketun kanssa Cadillacin pilviin, et moikka. Häh? Cadillacilla minne? Niko! Paikalle lapsi! Hyi teitä! Hyi! Hyi sua. Hyi sua. Saa maksaa muuden puhelimen kohta. Säkin. Niko, millä sä karttelet? Raakana. Sori, mä löin sut. Tanssi napatanssi, no enkä tanssi. Ei kannata, tuo kuvataan. Anna mennä. Sevusta paljastui likainen salaisuus. Voi sä et tiedä puoliakaan. En mä kyllä minäkään. Paparazzi. Mä tuun eteen, no! Häntä ei saa kuvata. Mä oon se tyyppi, joka... Mä teen sulle Paris Hiltonit. Mä heitän, missä on auto? Mä heitän sut se päin niinku senkin kuvaajalle tehtiin. Pommechoat. Hei, kato. Tehdään. Ai sylitanssi. Puhumme sylitanssista Sylitanssijat. ja napatanssista. Napatanssi. Olemme ahkaria alan harrastajia. Hei, hyvä ihminen, lopeta kuvamista. Ota kukka. Ota kukka ja lopeta kuvamista. Ota Mikä kukka. sun nimi on? Jake. Jage. Jage. Jake. Älä vedä! Jos sä taas mennä metsään. Takola yllätyt seppat. Voisit tehdä tuon nurmikolla, mutta et tässä. Hei mun kännykkä! Mun kännykkä! Otetaan telta ikkunasta tänne sisälle. Ei! Se on vetänyt vääriä sieniä taas. Juhani! Mä hyppään telta ikkunasta sisälle. Anna mennä. Laita uusiksi. Hei älä viitsi! Mitä? Mä vihaan kameroita, kun mä oon ihan sairaanruma. Ei sitä kannata sanoa kameralla. Mä oon ruma! Mä oon ruma. YouTube. Mitä? Tämä on YouTube-kamaa! No hei. Ne ei ymmärrä mitään. No mä olisin halunnut tehdä tuo.
Tää on yksi meidän ikkunasta läpi vielä. Hei, älkää nyt viittikö. Älä! Me hirveellä vaivalla se kasattiin alle, ei. Ja kävit hakee sitä muovia vielä siellä putiikista. Noin. Noin. Zoom. Missä? Verta. Nenää. Ei nenää. Verta nenästä. Ei nenää. Oho, mulla on ikävä sulla. Mulla on ikävä kettua. Ai jaa, mulla on ikävä mun oma. Seppo! Come here! Seppo me piilo. Seppo, me mettään. Sä oot siellä syntynyt. Sepä me uimaan. Mennään uimaan!